pikkuhiljaa kaikki valmiina alkamaan täällä Sonera Stadiumilla, jossa HJK:n nuorten joukkue, se kohtaa UEFA Youth Leaguen karsintakierroksen ensimmäisessä osaottelussa Cork City FC:n, joka saapuu vieraaksi Irlannista. Vierasjoukkue Cork City vihreässä sotisovassa, kotijoukkue klubi totutusti tuossa sinivalkoraitaisessa peliasussa. Keli täällä Töölössä on vähintäänkin tuttu varmasti ainakin irlantilaisille, miksei totta kai myös kotijoukkue klubilaisille. Vettä tulee liki vaakatasossa, ei tässä kuvassa välttämättä hirveän hyvin erottu, mutta eikä nyt niin raskaalta sateelta tuo näytä, mutta kyllä on ihan valtoimenaan vedestä koko taivas. Se siis tietää, että tänään on kyllä liukas pinta ainakin kentällä satanut täällä Helsingissä jo edelliset muutaman tuntia. Siinä kuvissa HJK:n aloitus kokoonpano, maalissa Robin Gelman, puolustuksessa sitten Ölander, Vesiaho, Aapo Halme sekä Joakim Böckerman. Keskentän pohjalla kapteeni Omar Jama sekä Eero Hyökyvirta. Keskentän ylempi kolmikko vasemmalla Kevin Kouassavi, Benissan. Keskellä kymppipaikalla numerolla 10 Lukas Lingman sekä oikeassa laidassa Timo Stavitski. Kärjessä sitten Saku Ylätupan, joka on ollut klubilaisista tehokkain myös tuolla kakkosdivarin puolella. Klubin on ollut nelosen varsin siellä 12 kaappia 15 pelissä. Tämä HJK:n nuorten kokoonpanohan koostuu pääasiallisesti nimenomaan tuosta Klubin 04 joukkueesta. Mukana on sitten muutama vahvistus, jotka ovat myös Veikkauksen liigaan päässeet haistelemaan jo tähän mennessä. Vuonna 1997 syntyneitä pelaajia, eli yli-ikäisiä, saa olla kolme. Tässä onko se ovat Obed Malolo, Joakim Böckerman sekä Henrik Ölander. Heistä siis Malolo tänään aloittaa vaihtopenkin puolella. Edustusjoukkueen rinkiin kuuluvista pelaajista mukana ovat Malolon lisäksi Aavo Halme, Lukas Lingman, Saku Ylätupa, Lassi Lappala sekä Evans Mensa. Lappala ja Mensa eivät kuitenkaan tänään ole mukana laisinkaan tässä joukkueessa, mutta ovat siis edustuskelpoisia, mikäli HJK tästä vaikka jatkoon menee taisten toissa osaottelussa. Siinä irlantilaisen Cork Cityn kapteeni Kian Coleman käy myös ottamassa osa teikkaukseen ja puolia vaihdetaan. Cork Cityn avauskokoonpano maalista löytyy David Coffey, sitten kenttäpelaajat Kevin Taylor, P.S. Phillips, Cara Manley, Conor McCarthy, Kian Coleman, Alec Byrne, Aaron Drinan, Denzel Fernandez, Chiedosi Ogbene sekä Dave O'Riordan. Brittifudikselle uskollisesti Cork City 4-4-2 kokoonpanolla, kun klubilla tämä nykyään huomattavasti suositumpi 4-2-3-1. Tuossa ottelun alla haastateltiin Lukas Lingmania ja hän rehellisesti vastasi, että ei ole kyllä tietoa vastustajajoukkueesta juurikaan, että uumoillaan, että perus brittifudista sieltä tullaan pelaamaan, eli hirveästi ei videosulkeisia ole päässyt klubilaiset pitämään. Sumuisilla saarella valmentaa kuitenkin Sami Ristilä, jolta sitten HJK päävalmentaja Toni Koskela on saanut vähän vinkkiä, että millaista peliä tulee pelaamaan Cork City. Ja täytyy sanoa, että perinteiseen brittityyliin tosiaan isoja pelaajia voimakkaasti tulevat kamppailutilanteisiin ja varmasti kyllä raatavat loppuun asti irlantilaiset, vaikka keli surkea onkin. Ja kovilla statseilla kyllä Cork City tulee omassa sarjassaan 18 ottelua tappioita, niistä 16 peräti voitettua. Kovalla pressillä lähteekin heti sieltä numero 9 Aaron Drinan. Häntä tulee avustamaan sitten O'Riordan. Oiko avaa, pallo tulee keskialueelle, ei kuitenkaan Jamasa sitä pidettyä omilla alueelta, kimpoilee sinne puolustuslinjaan. Sen jälkeen levitys laitaan Böckerman. Vähän ottaa kovan kosketuksen, onnistuu kuitenkin pelaamaan hyvin pallon hyökyvirralle, joka rauhoittaa sitten alakerran kautta. Oikolla vaihtopenkillä on varmaan olivahti Elias Mattila, sitten Obed Malolo, Ilmari Hietta, Kalle Salmi, Eetu Vertainen, Antti Ulmanen sekä Mikko Jalkanen. Päävalmentaja tosiaan Toni Koskela. Vierasjoukkue Cork Cityn vaihtopenkki Adam Milloid, Patrick Crowley, Ross Welch, Kian Leonard, Jordan O'Regan, Adam O'Sullivan sekä Ronan Hurley, valmentaja Stephen Birmingham.
siirrotuomari kolmikko. Se tulee Ruotsista. Glenn Nyberg tänään päärätuomari hänen avustavinaan. Peter Magnusson sekä Björn Lindroth. Neljäs erotuomari sitten kotimaata Suomea edustaa Petri Viljanen. Viime kaudellahan nuorten tässä Eurocupissa HJK silloin pelasi Celticia vastaan. Ja silloin meno oli kyllä kyyti kylmään. Celtic selvästi oli silloin helsinkiläisiä edellä. Mutta luonnollisestikin nämä matsit ne ovat tärkeitä pelaajille. Siellä pääsee mittaamaan sitä omaa tasoaan kansainvälisessä mittapuussa. Aivan varmasti tuo mukavaa vaihtelua ja piristystä tuohon arkeen nytkin pimenevässä syksyssä, niin vaikka totta kai ajatukset ovat myös siellä omissa sarjamatseissa, niin kyllä nämä varmasti vähän eri tavalla sytyttävät sitten. Lander antaa Vesiaholle tämä halmeelle. Pitkän huiskeen halme, joka tällä kaudella ihan mukavasti päässyt pelaamaan myös tuolla Veikkausliigan puolella. Siellä halmeella 14 ottelussa syntynyt peliminuutteja jo. Ja ihan oivat otteet ovat olleet kyllä Aapo Halmeella. Mies on todella rauhallinen ja luonnollisesti pitkän varren ansiosta myös erittäin hyvä pääpelaaja. Hyvä prassi HJK:lta omalla kenttäpuoliskolla, sen jälkeen käynnistetään hyökkäystä. Hyökyvirta ei kuitenkaan onnistu pelaamaan omille palloa, vaan Koksidi katkaisee sen jälkeen huolimaton syöttö. Stavitski katkaisee, Stavitski kuitenkin hukkaa saman tien pallon. Taylor. Tämä pudottaa maalivahti Kofille. McCarty. Burn. Paljon tilaa edetä, menee heittämällä siitä ensimmäisestä oikopelaajasta ohitse, sen jälkeen vähän siinä kopsautellaan nilkoille. Näin vihreä paitaa sille vierasjoukkoille vapaa potku puolesta kentästä. Manley. Irlantilainen seura jalkapalloilu. Se ei ole kenties aivan samalla tasolla kuin sitten kuitenkin heidän maajoukkueensa. Irlannin maajoukkuehan on tuttu kyllä arvokisoissa, mutta seurajoukkueella niitä vähän menestys on karttanut, mutta se selittyy aika luonnollisellakin tavalla, sillä kyllähän Irlannista valtaosa lupaavista pelaajista naarataan sitten Englantiin. Hyvinkin nuorella iällä jo Englannissa on huomattavasti paremmat sitten etenemismahdollisuudet sekä totta kai jo kaikki fasiliteetit ynnä muut varmasti edellä, vaikka Irlannissakin totta kai jalkapallo on iso juttu ja siihen panostetaan, niin ei silti sieltä ei kyllä seuraajoukkueet ole aivan hirmuisesti juhlineet sitten kansainvälisillä kentillä. Tomi levittää. Stavitski. Hän ei kuitenkaan löydä Lingmania keskustasta. Näin jälleen pallon menetys HJK:lle. Taylor. Taylor tavoittelee pystysyötöllä Trinania. Tämä tuleekin hyvin vastaan, sen jälkeen levittää Ogbene. Ogbene tulee boksiin, tulee jo Böckermanista ohi, mutta sen jälkeen klubipuolustus siivoaa pallon väljemmille vesille. Vaarallinen nousu oli laidasta. Ogbene nyt on sitten hoikolla tila iskä. Lingman puolessa kentässä lyö liinat kiinni. Hyvä rauhoitus alakerran kautta. Elander pystyy. Tuo on kuitenkin osoitteeton syöttö ja se valuu aina Coxidin puolustuslinjaan asti. McCarty. Pitkällä maata pitkin tulevalla syötöllä onnistutaankin puhkaisemaan siitä HJK:n puolustuslinjaa. Pallo tulee maalivahti Chelmanille asti, häneltä vähän huolimaton avaus. Oksidi tulee nyt laitaa pitkin, sen jälkeen keskitys boksiin, se onkin vaarallinen ja siitä syntyy vetopaikka. Coleman pääsee ampumaan vaikeasta asennosta, kääntölaukaus. Siitä jää kuitenkin teho pois täysin ja Robin Chelmanilla helppo työ napsia tuo syöttö, laukaus haltuunsa.
vahvasti on kuitenkin aloittanut vierasjoukkue. Klubilla kenties hienoisia käynnistysvaikeuksia. Todella monta harhasyöttöä on jo tullut. Niin kuin tässäkin liian vaikea syöttö siinä. Hyökky virralta ja maalle ja näin pääsee Koksidi katkoon saman tien. Stavitski katkaisee Lingman. Lingman pystyy, nyt on hyvän näköinen pallo Stavitskille. Hän lähtee haastamaan. Männli on kuitenkin tilanteessa voimakkaampi, kulma lipulle pallo silti. Lukas Lingman tällä kaudella 6 ottelussa pelannut Veikkausliigassa. Mies on kyllä varustettu todella hyvällä vasemmalla jalalla. Veto irtoaa äkäisesti. Nyt myös keskitys, se on kuitenkin helppo pallo Kofille. Tämä nyrkkelee kohti puolta kenttää. Siellä kuitenkin HJK pelaa ensimmäisenä. Vesiaho palauttaa pallon aina Gelmanille asti. Tässä vielä uusintana tuo Lingmanin kulmapotku, siitä ei suurempia ongelmia synny. Koksidin maalivahti David Kofille. Suhteellisen nuoresta seurasta on kyse. Koksidi perustettu vuonna 1984, klubi siis 1907. KK on Irlannin toiseksi suuri kaupunki, noin 120 000 asukkaan keskittymä. Eli huomattavasti siis Helsinkiä pienemmästä paikasta kyse. Hyvännäköinen pallo tuleekin vielä sinne perille. Ogbene onnistuu pitämään se kentällä, sen jälkeen pudottaa taaksepäin. Fernandes laukkoo, sen blokkaa HJK puolustus. Vesiä ohjetti ensimmäisenä palloon, sen jälkeen Bögerman. Jama. Laidan vaihtoa hakee Vesiaho, hyvin nousee tilanteessa. Stavitski onnistuu pelaamaan vastaantulevalle ylätuvalle pallon. Näin klubi liikuttaa pelivälinettä, että laidalta laidalle. Halme. Halme pyrkii pelaamaan sinne taskuun ylätuvalle. Tuon syötön kuitenkin lukee Burns, sen jälkeen pystyyn. Drinan, tämän pudotus ei löydä omiaan. Jälleen HJK saa ryöstää pallon itselleen ennen kuin irlantilaiset pääsevät todelliselle vaara-alueelle. Tämä ensimmäinen vajaa 10 minuuttia on kyllä aika vauhdikasta peliä, niin kuin näissä nuorten matseissa usein onkin. Pallo vaihtaa hanakasti omistajaa. Suoraviivaisuutta kyllä piisaa. HJK tässä vähän enemmän ollut rauhoittajan roolissa. Se varmasti klubille sopii hyvin. Syöttöjen laatu luonnollisesti täytyisi olla hieman parempi nytkin. Aika ilmaiseksi pääsee vierasjoukkojen palloon. Ikon prässi toimii kuitenkin takaisinpäin. Jama keskialueella. Lingman. Vesiaho. Halmella meinaa tulla kiire, suojaa kuitenkin hyvin. Varmasti tuossa tilanne, sen jälkeen erinomainen pystysyöttö Lingmanille. Lingman laittaa välistä Stavitski vauhtiin. Stavitski ei kuitenkaan ehdi aivan ensimmäisenä palloon tilanteeseen. Liukuva Cameron Manley nyt vähän loukkaa itseään ja maalle potkulla jatketaan Manley. Ilmeisesti jalka jää sinne vauhdilla tulevan Timo Stavitskin kengän alle. Cameron Manleylle sinne nyt
kuvan oikeaan reunaan. Hänelle hankitaan vähän kylmää sinne. Kyllä sinne taitaa Stavitski jalkapöydän päälle talloa. On yleisiä vammoja jalkapallossa, siinä ei mitään sen kummempaa. Toivottavasti pystyy kuitenkin Manly jatkamaan tätä ottelua. Baareja siellä jo tarjotaan, niitä ei näköjään tarvita, mutta vaihto kyllä tarvitaan. Garen Manlin iltapuhde, se jää lyhyen, 13 minuutin kohdalla jo vaihto suoritetaan. Katsotaan nyt sitten, kuka sinne tilalle tulee. Ja kyllä, lopulta Baareille on kuin onkin tosiaan käyttöä. Sen verran taisi nilkka siinä vääntyä, että ei Manly uskaltaudu kävelemään. Ikävä käänne Garen Manlin Helsingin reissulla. Toivottavasti ei nyt tosiaan sitten ainakaan vakavimpaa loukkaantumista tai pidempiaikaista vammaa. Vaihdosta on tulossa Adam O'Sullivan numero 19. Ottanut ensimmäinen vaihto. Kurssikin paikkaa kerrota Porsuvan 4 ja Garen Manlin hänen tilalle numero 19 Adam O'Sullivan. O'Sullivan sinne siis vasemmaksi toppariksi. Näin parin minuutin tauon jälkeen peli saa jatkua. McCarty avaa nyt korkealla. Halme lukee hyvin tuon pallon ja onnistuu vielä itselleen sen ottamaan. Sen jälkeen hyvä avaus siihen keskustaan. Hyökyvirta sen sijaan hätiköi suotta tilanteessa. On Salivanin ensimmäiset kosketukset palloon. Lingman siellä. Tää on hyvää prässiä ja pakottaa O'Sullivanin hätäisen ratkaisun. HJK heitolla jatketaan. Böckerman. Tavoittaja Stavitskia ei kuitenkaan palloa sinne asti saa. Hyökyvirta sen sijaan ehtii palloon. Elander. Virta uudestaan häneltä. Vaikeahko syöttö taaksepäin Halmelle. Siihen saa jalkaa Valin Drinan, mutta Oikon onneksi tarpeeksi oli voimaa siinä syötössä. Nyt on hyvän näköinen avaus pystyyn. Jamaa jättää pallon siihen takapäin tulevalle Kovassivi Benissanille. Sen jälkeen Lingman levittää laitaan ja hyvästä paikasta tulee nyt sitten vapaa potku. Siinä rikotaan Kevin Kovassivi Benissania ja irlantilaispelaajista. Alec Byrne näyttää, että olkapäätä, mutta Glenn Nyberg näkee tässä rikkeen ja hyvästä paikasta vapari. Myöhässä siinä päivä selvästi tulee Byrne tilanteeseen ja näin. Aivan oikea ratkaisu.
Stingman. Hyvän näköinen on veto, mutta kyllä se pari metriä kuitenkin menee maalin ohitse. Saa klubi hyvän katkon keskialueella. Stavitski rauhoittaa Jamalle taaksepäin. Saa pallon uudestaan sen jälkeen laitaan. Elander tämän pudottaa. Veisi Aho Halmeelle. Hyvin nousee Böckerman siinä. Ottavan seinä syötön sen jälkeen näppärällä harhautuksella tekee tilaa. Pystyy levittämään palloa. Veisi Aho. Elander. Jos ensimmäisen kympin tuli Kooksidi hyvin, niin täytyy sanoa, että nyt on sitten tämä toinen kymppi ollut kyllä tähän mennessä selvästi HJK:n hallintaa. Todella kypsästi liikuttelee klubi palloa alussa. Taisi vähän jännityksen piikki ja sitten kenties pari huonoa syöttöä. Nyt taas huomattavasti parempaa ideaa HJK:lla. Loistavasti haetaan sieltä ylätupaa, joka jatkaa prässäämistä. Kovaa vauhtia McCaadi ajautuu pienen tilaan, onnistuu kuitenkin kimmottamaan pallon ylätuvan kautta päädystä lävitse. Kooksidin edustusjoukkueella on kokemusta suomalaisilla 2008-2009 kaudella UEFA Cupin karsinassa. Haka kohtasi silloin Kooksidin edustuksen. Tuolloin Balkeakoskelainen Haka oli etevämpi kahdessa osaa tuossa yhteensä 6-2 numeroin. Kooksidi kuitenkin tosiaan melko perinteikäs seura, vaikka jonkin verran on ollut vaikeuksia, tai sanotaan enemmänkin näin, että Kokin kaupungissa on perinteitä jalkapallolle, mutta joukkue tosiaan, kuten mainittu, perustettiin vasta 84. Kummoistakaan menestystä ei seuraalle Euroopassa muuten niittänyt, että karsintavaiheeseen on jäänyt joka kerta, kun sinne asti on päässyt niin UEFA kuin UEFA Cupissa kuin Champions Leagueassakin. Jama keskialueella antaa viereen siihen hyökyvirralle. Elander, nyt on loistava juoksu. Ylätuvalta pallo ei kuitenkaan aivan tule sinne asti sen jälkeen. Kovassivi Benissan antaa painetta ja sen jälkeen Stavitski on päästä palloon vain vaivoin. David Goffi onnistuu sen purkamaan ajoissa. Hyvää painetta klubilta, nyt on erittäin hyvä vaihe Isännilän päällä. Jaman pitkä kosketus häneltä, hyvä murtautumisyritys boksiin sisään. Se kuitenkin kilpistyy vihreä paitoihin. Sekin Halme rikkoo tilanteessa. Aaron Drinan siinä nyt ottavana osapuolena ja jää sinne nurmen pintaan. Pallo jälleen pelissä. Taylor kuljettaa kuitenkin pallon suoraan laidasta yli. Timo Stavitski siinä peittämässä juoksulinjoja. Kolman pystyyn. Kerman ehti ensimmäisenä pallon. Chelman rauhoittaa tilanteen. Avaus HJK:lta, se on saman tien kostautua, kun oman päähän aukeaa tilanne.
hyvin kuitenkin jälleen puolustus pelaa pallon väliin, millä Vesille nyt puolen kentän tuntuvassa Kaadi levittää oikeaan laitaan. Phillips pistää pystyyn, Fernandes kamppailee pallosta kovaa Ölanderin kanssa. Ölander kuitenkin vielä pidemmän korren sen jälkeen. Jama, hyvä ohitus ensimmäistä miestä, syöttö kuitenkin jää hieman vaillinaiseksi. Kaadi antaa laitaan sen jälkeen, sieltä tulee keskitys, se on kuitenkin helppo pala Robin Gelmanille. Iso kokoinen klubi Mullari avaa saman tien lyhyenä. Kökerman Stavitskille vähän onnekkaastikin pysyy pallo nyt isännillä. Hyvin pelaa Stavitski tilanteen. Tuo pois sieltä ruuhkasta pallon ja levittää tuon rauhallisemmalle puolelle, vasemmalle. Ylätupa pelaa eteenpäin. Kasevi, Benissan ja rikotaan jälleen. Ja nyt HJK:lle sivuvapari. Siinä kapteeni Kian Coleman rikkoina. Nopeasti pelataan. Hyvä kun virtaan lähtee hakemaan keskitystä. Se onkin hyvän näköinen. Timo Stavitski hiipinyt sinne takatolpaa kohden. Ei kuitenkaan aimansa klubilaituri jalkaansa väliin tässä tilanteessa. Hyvä nopea oivallus pelata. Vapaa potku saman tien, vaikka siinä toki olisi erikoistilanteen tynkääkin ollut. Rakentaa vähän rauhallisemmin, mutta tuostahan syntyy aivan oiva paikka. Salivan takaisin Kofeille. Halme. Korkealta pyrkii vieraat prässäämään, mutta ainakin toistaiseksi klubi on onnistunut purkamaan tuo prässi suhteellisen hyvin. Erityisesti Aaron Drinan sekä Deiro Riodan tuolla kärkipelaajina pitävät kyllä melkoista prässiä päällä, ja voisin nyt kuvitella, että tässä kun matsi vähän etenee, niin siellä alkaa jossain vaiheessa pohkeessa tuntua tuo spurttailu vähän väliä. Toistaiseksi siitä tuskin on kuitenkaan pelkoa, matsia takana vasta 24 minuuttia. Levitys hyökyvirralta. Vesiaho nostaa jalalla, kun tilaa on vähän pitkä kosketus meinaa tulla, mutta onnistuu kuitenkin pelaamaan pallon vasemmalla. Ölander, tämä löytää erinomaisesti Jamaan sieltä välistä. Jama harhauttelee siinä Colemania. Sen jälkeen tulee toinenkin Cork-pelaaja Phillips eteen. Tämä putsaa pallon laidan ylitse. HJK heitolla jatketaan. Valtteri Vesiaho. Vesiaho nyt pallottelut keskenään puolustuslinjassa. Nyt löytyy keskialueelta hyökkävirta hyvin häneltä kuitenkin. Heikko ensimmäinen kosketus, ei pääse kääntymään pallohallussa. Ökerman pyrkii pelaamaan, pystyy menevälle Lingmanille. Ei kuitenkaan aivan löydä omia siihen saa. Irlantilaispelaaja alkaa väliin, nyt pallo jälleen Gelmanilla. Hyökyvirtaa häneltä, nyt heikko kosketus, siihen pääsee katkoa Coxidi, sinne pelataankin laitaan Drinan lähtee hakemaan palloa maalille, mutta klubi puolustajista Valtteri Vesiaho välissä Coxidille ensimmäinen kulma potku. Ei mitenkään kamalan vaarallisesta paikasta tuo veto lähtenyt. Tässä vielä tämä HJK on kenties paras paikka tähän mennessä. Loistavaa oli siinä Erho Jokvirran keskitys. Aivan ei Timo Stavitski yllätä. Siinä olisi
ollut erinomainen paikka iskeilylle, jos kummastakaan kosketusta tarvinnut. Nyt kuitenkin palloklubin päässä Aapo Halme on. Herra Hidalgo tässä tilanteessa hyvin eteenpäin, saman tien pusku. Sekä Lingman ääneltä kuitenkin lipsahtaa keskityslaidasta ylitse. Siinä on mennyt ihan ajatukset yhteen Saku Ylätuman kanssa, joka leikkaa jo keskustaa kohti laidan sijasta. Hyvä ajatus kuitenkin klubilta pyrkiä saman tien nopea hyökkäykseen, kun irlantilaisten koko pakko on aivan levällään. Bene lähtee laidasta sen jälkeen. Menee nurin aika teatraalisesti. Siinä varmasti osumakin oli, mutta oli myös kyllä korostusta. Täysin ansaittu vapaa potku Coxidille. Teillä on rantaa kierteinen pallo. Se tulee pahan näköisenä. Taisi olla jälleen Halme siellä ensimmäisenä päineen välissä. Paine pysyy klubin alueella. Philips lähtee hakemaan keskitystä. Se onnistuu myöskin blokkaamaan HJK-puolustus. Kolman pyrkii jatkamaan päällään, mutta lopulta pallo kimpoilee isäntien pelureista pitkäksi. Kokin kulma potkulla jatketaan. Kova pallo tulee sinne aivan vitosen viivaa pitkin ja nyt se pomppiikin ikävän näköisesti klubimaalin edustalla. Siellä pääsee Coxidin numero 3 PS Philips vielä päineen väliin, mutta se pusku menee HJK:n onneksi ohi maalin siitä. Jokin Böckermanilta ei aivan optimi kurotus palloon. Sen jälkeen Chelman on hieman myöhässä ja vielä saa puskun aikaiseksi. Philips, se menee kuitenkin ohi maalin. Tällä kertaa oiko. Se yrittää olla pitkänä. Se ei kuitenkaan tuota tulosta. Oikobene saa pallon. Antaa taaksepäin. Näppärästi pelaa tilanteessa. Kevin Taylor antaa keskustaan. Burn. Goldman. McCarty. Tältä pieneen tilan pallo, mutta se on todella tarkka Taylorilta. Hyvä haltuunotto. Se jälkeen Jama lukee tuon avauksen hyvin hänen kuitenkin ensimmäinen kosketuksensa. Karkaa vähän, nyt on klubilla sitten tilaa iskeä vastaan. Loistava katko oli hyökyvirralta siinä keskustassa. Stavitski, häneltä jää syöttö hieman Lingmanille taakse. Lingman onnistuu kuitenkin siinä ensimmäiset pelaajat ohittamaan. Sekin pystyy hakemaan chipillä, Ylätupapallo tuleekin sinne. Se kiertää Salivanin taakse ja Ylätupa on kuitenkin aika pienessä kulmassa, ei missään nimessä saa laukasta. Tuolta lähtee haastamaan kuitenkin ennakkoluulottomasti ja sen jälkeen syntyy laukaukselle se tila. Olipa loistava haasto Saku Ylätupalta numero 9 HJK:lta. Pienestä tilasta lähtee Ylätupa, mutta on todella hyvä rytminvaihdos. Se on terävä kuin mikä siinä jää täysin seisovin jaloin. Irlantilaispuolustaja, pikku vetoharhautus vielä ja Kevin Tayloria keräilemään sieltä nurmen pinnasta. Jotain ihan muuta kuin palloa. Tiukka veto vielä Ylätuvalta, mutta tällä kertaa hiuksen hienosti ohi alakulman. Hyvä haasto oli. Pikkuhiljaa puoli tuntia täynnä. Sonra Stadiumilla UEFA Youth Leaguein karsintaottelu HJK vastaan Coxidi FC Irlannista 0-0 tilanteessa. Jos ensimmäinen kymppi oli tosiaan vierasjoukkueelta, sellaista terävää ja aktiivista klubi oli kenties hieman siinä hätä, ei nyt ole tätä hätää kärsimässä, mutta selvästi myöhässä tilanteessa ja heikkoja kosketuksia tuli, niin sen jälkeen on kyllä HJK parantanut peliä ja on ehdottomasti täysin tasavertaa omasta mielestäni, ellei jopa parempi ole tähän asti ollut kuin irlantilainen vierasjoukkue. Coxidi, Beni Sammer, tämä pallon laidassa, nyt tulee vahvan näköisesti Coxidi sinne boksiin. Näppärää vielä haetaan, mutta nyt oli kyllä paitsion puolella selvästi siellä. Irlantilaisilta on Riordan, anteeksi, Denzil Fernandez. Loistavaa syöttöä siinä haki Aaron Drinan. Oli kuitenkin sitten jo paitsion puolella Fernandez kiitänyt. Äskeisessä tilanteessa vähän HJK:n pakko levähti tuolla omassa bokseja. Yllättävän monta syöttöä lyhyessä tilassa pystyi Coxidi pelaamaan. Chelman Halmeelle. Alex,
Salme Stavitskille. Lingman pystyyn. Ylätupa juoksee sinne hyvin. Ei kuitenkaan näemä syöttö tuolla hänelle asti. Hoiko taistelee kuitenkin pallon takaisin. Vesiaho. Nyt on tässä Hoikon pelirakenteluvaiheessa. Lingman ja Hyökyvirta vaihtaneet vähän paikkaa. Lingman pudonnut tuohon alemmas, pyytää palloa siihen itselleen jalkaa taskuun. Nyt ei kuitenkaan ole uskaltanut siihen topparit pelata. Kolman. Salivan. Yhden vaihdon joutunut siis Coxidi käyttämään Salivan korvasi. Gerron Manlin 13 minuutilla. Manlin loukkaannuttua. Ogbene hakee vasemman jalan keskitystä. Se jää kuitenkin vaisuksi. Ogbenen onneksi kimpoilee pallon lopulta Böckermanin jalan kautta päädystä lävitse. Coxidin kolmas kulma potku. Sisäänpäin kierteinen pallo. Oiko puolustus ainakin ensimmäisenä siihen pääsee, sen jälkeen Colemanin pusku. Se on todella vaisu. Se on helppo pallo Chelmanille. Siinäkin oli kuitenkin vaaran paikka, että mikäli tuo Kian Colemanin pusku olisi omia tavoittanut, niin sitten olisi kyllä ollut jo aika lähellä Chelmanin maalia paikka. Sinne Ogbene jääkin, mutta olisi ollut kyllä itse asiassa paitsion puolella nopeasti tästä katsottuna. Turha kuitenkin sitä jossitella, HJK selviää tuosta tilanteesta ilman sen kummempia ongelmia. Lingman tunnistaa hyvin tilan, lähtee kääntymään sen jälkeen crossipallo kohti ylätupaa. Se on hieno ylätupa, ottaa ykkösellä haltuun, hieman kova kosketus, sen jälkeen näppärä kanta pää sinne kohti Böckermania, joka on tehnyt taustajuoksun. Ja nyt menee kyllä, nyt menee Giodosi Ogbene todellisella kyllä teatterilla sinne nurmen pintaan. Jos miestä kerran kolattiin vaparin arvoisesti ja siinä oli jo vähän korostusta kyllä mukana, niin nyt oli sitten pelkkää sitä korostusta. Kädet ilmaa ja huuto ja sen jälkeen anova katse tuomaria kohti. Tällä kertaa se toimi. Loistavaa työtä Lingmanilta, katkaisee tuon syöntön sen jälkeen Kovassavi Benissan kappaleen pallosta. Niin vain Coxidi sen saa saman tien tavoitella Aaron Ginania pystyyn. Chelman kuitenkin lukee tuon tilanteen pois. Pallo HJK:lla. Ölander. Vesiaho Halmeelle. Jökerman saa pelottua Lingmanille keskustaan. Lingman levittää Vesiaho hän Ölanderille. Ylätupa. Nyt tulee todella ruma taklaus sitten. Siinä tilanteessa Conor McCardilta ja se oli kyllä päivänselvä keltainen. Onneksi ylätupa saman tien nousee ylös. Sieltä ei minkäännäköistä haaveria käynyt. Oli todella paljon myöhässä siinä irlantilaisten toppari. Oikon sivuvapari. Lingman jälleen antamaan erikoistilannetta. Lyhyenä pelataan. Halme. Takaisin Lingmanille. Böckerman yrittää pelata ylätuvalle. Vähän jää kuitenkin syöttö vajaaksi. Ginan laittaa. Ogbene onnistuu kuin onnistuukin pitämään pallon vielä kentällä. Ogbene loistavasti puolustaa loppuun asti tilanteesta. Stavitski kuulemma potkuksi kuitenkin menee. Stavitski osuu palloon ja siinä lopulta
Voiko pala yrittää vielä liukua sen Ogbenen kautta. Kulma kuitenkin on annettu pallo kohti keskialuetta. Mutta kamppailee. Byrne lähtee nousemaan, tulee hyvin päätyä kohde, lähtee leikkaamaan keskustaan, ei kuitenkaan saa itselleen vetopaikkaa. Tippaa alaspäin. Riordan. Sekin keskitys boksiin. Alme on kuitenkin korkeammalla siellä päineen välissä. Ylätupa. Hyvä idea pelata hyökyvirralle siihen keskustaan, hieman kuitenkin syöttö lipsahtaa liian eteen. Menee. Ne lähtee haastamaan, ei saa palloa enää takaisin, Halme. Mene rikkoo tilanteessa ja näin kuivuu tuo paine kasaan HJK päädyssä. Tässä vielä uusitana tuo taklaus. Tulee kyllä rumasti myöhässä, keltainen täysin ansaittu, onneksi siinä ei tosiaan ylätupa jää mitenkään alle tai jalka väänny, nuo on kuitenkin aina aika voimalla siinä tulee vastustaja, joten niissä voi sattua. Tällä kertaa ei onneksi mitään sellaista ongelmaa. Nyt ei mennä HJK päästä oikein omistaa pois, Björkermanilla vähän vaikeuksia avata. Hieman eleistä päätellen tyytymätön hyökkäyksen tekemiin aloitteisiin. Nyt kuitenkin purkaa klubi nätisti paineen sieltä oikealta laidaltaan. Ölander ei aivan onnistu pitämään palloa kuitenkaan kentällä. Nopeasti kun HJK saa liikuteltua palloa. Niin se saa kyllä purettua aika hyvinkin tuon Coxedin prässin. Sen jälkeen ne levittävät syötöt, pystysyötöt, niin niistä täytyisi löytää laatua, jotta todellisille tekopaikalle sitten päästäisiin murtautumaan. Äskenkin siihen oli jo aihiota. Nyt toimii vuorostaan HJK:n prässi erinomaisesti laidan tuntumassa. Coxed ei pääse millään sieltä pois ja näin heitoksi menee. Ölander. Vesiaho. Stavitski lähtee haastamaan pienestä välistä ja hyvä idea, mutta tällä kertaa ei kiikat pure. Seilo. Stavitski tulee vielä kovaa tilanteeseen, teillä on onnistuu kuitenkin pitämään pallon omillaan. Coleman. Stavitski lukee tuon syötön pois. Ei saa purettua, Byrne. Pelaa hyvän seinän, on jo päästä vetopaikkaan, saa oikean jalan vapaaksi ja lähtee hakemaan laukausta. Se paukkuu kuitenkin selvästi yli Jelmanin vartioiman maali. Nopeasti syntyy paikka siinä. Loistavalla käyttösyötöllä saa itselleen tilaa Alec Byrne. Veto on kuitenkin vaikeasta tilasta. Se on heikkolaatuinen. Pelanen. Pitkällä pallolla, Kassavi Benissan onkin siellä menossa. Loppuun asti Phillips kuitenkin pysyy siinä pallon takana. Ei onnistu kuitenkaan puskumaan omilleen. HJK pääsee palloon. Hyökyvirta. Pelaa pienessä tilassa. Hyökyvirta uudestaan. Halme. Stavitskille. Lingman. Halme. Joman tuosta alun rynnistyksestä on myös rauhoittunut Coxedin tuo prässi pelaaminen. Nyt saa Halme ja Vesiaho selvästi rauhallisemmin palloa liikutella. Stavitskille. Tämä
Tavoittelee Lingmania pallo. Kimpoilee takaisin Stavitskille. Hän neljänkin vihreää paina keskellä. Onnistuu vielä kamppailemaan pallosta. Saa sen itselle Ylätupa. Ylätupa. Hyvä nosto Stavitskille, joka nousee pystyyn. Stavitskille on kuitenkin sitten lopulta ahdistetussa tilassa. Vähän kova kosketus pallolaista. Olipa erinomainen kamppailu siinä Timo Stavitskilta. Vielä kun olisi keskityksen saanut boksiin siellä. Omar Jama muun muassa jo menossa. Ei kuitenkaan vieläkään synny HJK:lle sellaista oikein kunnon maalipaikkaa. Hyvä pallo oli Ylätuvalta myös. 0-0 kuitenkin jatketaan. Vaikka paljon pallo elää ja liikkuu kyllä väkevästi puolelta toiselle, tilanteet vaihtuvat, niin ei ole kumpikaan joukko onnistunut murtautumaan niihin aivan huippupaikoille. Eli sen verran tarkasti kuitenkin lopulta puolustus pelaa puolin ja toisin. Elor keskustaa. Hernandez. Bene. Bene lähtee jälleen haastamaan. Vasemmalla keskitys. Kimpoilee Böckermanin jaloista jo viides kulmapotku. Vieras joukkue tässä ensimmäisellä puoliajalla. Taylorin kulmapotku. Takatolppaa kohden se tulee. Sieltä lopulta vieras joukkueen puskusta. Pallo selvästi Gelmanin maalin ohi ja näin ei mitään vaarallisempaa pääse syntymään. Nähdäkseni McCarty tuossa puskijana. Kerman tavoittelee Stavitskia. Tämä ei kuitenkaan pallon ehdi. Siinä on ensimmäisenä Osalivan, hänen siivouksensa kuitenkin saman tien laidasta yli. Näin HJK pääsee vielä palloon pikkuhiljaa. Pyörähtää viimeinen minuutti käyntiin tätä varsinaista peliaikaa tässä ensimmäisellä puolella. Varmasti joku minuutti kaksi ainakin lisäaikaa saadaan tuon Manlin loukkaantumisen vuoksi. Koksidi pallossa Osalivan. Kaari. Germanilta kaunis haltuunotto. Sen verran kuitenkin aggressiivisesti Ogbene tulee tilanteeseen, että onnistuu vieraille vielä pallon kamppailemaan Burn. Taylor Ogbenelle. Sekin pallo Stavitskin kautta laidan ylitse. Riodan. Taylor. Taylorin keskitys. Takatolppaa kohti kiertää Ylander siellä välissä sen jälkeen. Se tulee kapteeni Kian Colemanille. Hänen crossipolle ei kuitenkaan lähde mihinkään urheiluruutuun, vaan se menee suoraan keittiön puolelle. Siinä ei Gelmanilla juurikaan painetta pääse tulemaan, sen verran selvästi lähtee pallo aivan päin onkia. Ja 3 minuuttia vähintään lisäaikaa ensimmäisellä puoliajalla. Gelman. Kolman katkaisee keskikentällä tuon avauksen. Pallo kuitenkin pomppii HJK:lle. Stavitski tavoittelee Ylätupaa, vähän jää kuitenkin vaisuksi tuo pusku. Byrne katkaisee keskialueella. Coleman. Taylor. Bene pienessä tilassa lähtee haastamaan siitä välistä ja nyt ei mene enää halpaan erotuomarin Nyberg. Todella heppoisesti meni Siedotsiok Bene siinä nurmen pintaan kylki kosketuksesta HJK pallossa.
Stavitski. Jälleen kolme vihreää paino keskellä. Onnistuu kuitenkin loistavasti taistelemaan pallon edelleen omilleen Lingmanin kautta. Viesiaho lähtee nostamaan jalalla. Hänen avauksensa kuitenkin on kehno. Saman tien iskee vastaan sitten vierasjoukkue. Drinan harauttelee oikea jalka vapaaksi ja laukaus. Se on kuitenkin heppoinen ja jälleen Robin Chelman maalillaan tyty. Seuraavan katseella on toki siinä retkuu pallon perään, mutta ei minkäänlaista hätää hänellä kuitenkaan. Halme avaus pystyyn, Osalivan tulee väkevästi tilanteeseen. Pelaa pallon Burnille keskustaan. Tämä alakertaa me kaadi. Tämä tosiaan ensimmäinen osaottelu näissä karsinnoissa. Tämän parin voittoja kohtaa sitten jatkajan otteluparista APOEL FC, eli Kyprokselta ja Rooma sitten Italiasta. Ja tänään noiden joukkojen ensimmäinen kohtaaminen, Rooma siellä 3-0 parempi. Eli siltä näyttää, että tässä jompikumpi seura sitten italialaista jalkapalloa pääsee haastamaan seuraavalla kierroksella Rooma luonnollisesti. Näistä neljästä seurasta, joista puhutaan näissä ottelupareissa, niin se suurin. Hyvin ohittaa Ylander. Säkee pallo taaksepäin Jamalle. Lingman. Lingman pudonnut melkein toppareiden tasalle hakemaan palloa itselleen. Böckermanille. Loistavasti löytää sieltä edestäpäin Eero Hyökyviran Lingman, mutta siihen katkeaa HJK:n rakenteluero. Tuomari Glenn Nyberg viheltää ensimmäisen puolen päättyneeksi. 0-0 HJK Helsingin KOKSiD FC ja nyt vedetään hetki happea. Toinen puoli aika valmiina alkamaan täällä Sora Stadiumilla Töölössä. HJK Helsinki KOKSiD FC Irlannista. U19 välinen kamppailu UEFA Youth Leaguein karsintoja. 0-0 ensimmäisen puolen jälkeen. Isännät olivat kyllä todella hyvin pelissä mukana. Tai ehkä vierasjoukkue KOKSiD aloitti vähän vahvemmin. Ja ensimmäinen kymppi näytti siltä, että noinkohan fyysiset ja aggressiiviset irlantilaiset tässä saavat saman tien iskettyä, mutta niin vain klubi otti pelin hallintaansa ja todella hyvin kyllä HJK onnistui myös luomaan omia paikkojaan. Kumpikaan joukkue ei nyt aivan äärimmäisiin huippupaikkoihin päässyt, mutta kyllä niitä aihioita löytyi. Ylätupa pallossa. Saku Ylätupa, joka ensimmäisellä puolella oli kyllä alati vaarallinen ja hän haki todella hyviä juoksuja. Niin kuin nytkin hakee oikealta Timo Stavitski, joka kyllä oli myös näitä HJK:n ehdottomia valopilkkuja tuossa ensimmäisen puoliajan aikana. Tasaista vääntöä kaiken kaikkiaan oli tuo ensimmäinen puoliaika. Maalia kohti HJK:lla ei yhtään laukausta kuitenkaan, KOKilla 2. Robin Chelman klubimaalilla kuitenkin aika helppoihin torjuntoihin pääsi venymään. Ei vielä ole varmastikaan parasta joutunut laittamaan peliin. Olosuhteet ne ovat molemmille joukkoille melko haastavat, mutta toki täysin samat. Vettä tulee reippaasti ja melko viileähän tuolla kentällä alkaa olemaan liukaskin. Varmasti tuo Sonar Stadiumin tekonurmipinta alkaa pikkuhiljaa olemaan. Yksi vaihto ja yksi varoitus on nähty molemmat KOKSiDin toimesta. Garen Manley loukkaantui 13 minuutin pelijälkeen toppariin. Vaihdettiin toppariin. Tilalle tuli Adam O'Sullivan. Yhden kortinkin tosiaan KOKSiD sai. Connor McCarty ajeli todella rumasti Saku Ylätuvan. Muut on ollut kyllä rauhallinen peli. O'Riordan levittää laitaan. Taylor leikkaa keskustaan.
Bene lähtee haastamaan laidasta. Pallo klubin puolustajista laidan ylitse. Heitto kohti Ogbeneä. Ogbene onnistuu pudottamaan taaksepäin. Byrne ei kuitenkaan löydä omiaan. Lingman pystyy ylätopaa kohti. Nyt onkin hyvän näköinen pallo. Ei aivan osu siihen juoksulinjalle ylätavalle. Valitettavasti David Coffey joutuu puuttumaan pelin. Olipa hieno syöttö Lukas Lingmanilta. Ylätupa karkaa sieltä jo toppareilta, mutta ei aivan osunut nyt täydellisesti juoksulinja tuohon syöttöön. Jama kamppailee pallosta. Sen jälkeen Nylander ottaa Gelmanin mukaan. Gelmanilta heikko syöttö, Fernandes pääsee vielä liukumaan pallon taaksepäin ja nyt on avoin maali. Tuo kuin ihmeen kaupalla säilyy HJK nollat. Siinä tapahtui pikku hassimaajotimi Robin Gelmanille. Sen jälkeen Riordanin laukaus, se kimpoilee HJK-puolustuksesta onnekkaastikin takaisin Gelmanin hyppysi ja näin 0-0 säilyy. Rikkonainen on ollut ensimmäisen puolen alku, kun tässä vielä tuo paikka siinä Riordanille syntyi. Vetoa varten ensimmäisen puolen ajan. Kenties paras paikka oli siinä kuvissa. Kolmannin laukaus oli heppoinen. Ja tässä vielä sitten toiselta puolelta Jordanin laukaus. Siihen ehti Joakim Böckerman reisineen väliin. Näin jatketaan 0-0 tilanteessa. Rikkonainen ollut toisen puolen alku. Jälleen klubi. Rike ja näin. Kokseedille vapaa potku. Taylor antaa sitä. Taylor vaihtaa laitaa. Pies Phillips. Phillips saa saman tien kimppuunsa. Koossa Vibenissanin menee kuitenkin heittämällä ohi. Sen jälkeen vielä Omar Yamasta. Lopulta tulee Ölander katkaisemaan. Ja Phillipsin jaloista pallo päädystä lävitse. Väkevä on ollut toisellakin puoliajalla kyllä Coxidin aloitus. Lingman, joka tulee kyllä tuolta todella matalalta hakemaan palloa. Osallistuu pelin avaamiseen. Nyt ei kuitenkaan onnistu. Vesiaho häneltä, harha syöttö. Ogbene. Ogbeneen keskityksen kuitenkin Gelman lukee erinomaisesti. Rauhoittaa tilannetta. Nyt tarvii HJK kyllä sellaisen tovin, että se pitää palloa vain hallussaan. Siedotsi Ogbene tavoittelee takatolpalta omiaan. Sinne on ajamassa kovaa Alec Byrne, mutta hyvin Gelman tuon lukee. Jamie avaus. Lingman keskialueella. Jama. Hyökyvirta hakee pystysyöttöä. Stavitski ehtii palloon. Mutta hänen kauttaan se menee päädyn ylitse. Ensimmäisellä puolella kuulemma potkuja HJK:lla 1, Coxidilla 5. Toisella puolella niitä ei vielä ole nähty. Meinaa sattua Hassi sitten McCardille. Ylätupa ei aivan pääse katkomaan. Siinä olisi Saku ylätuvalla ollut sitten kaikki maailman aikaa ja tilan ratkoa, mutta harmittavasti. En tiedä, tekikö liukas pallo teppas tuossa hieman molemmille pelaajille. Tuskin McCardi yritti aivan noin läheltä kärkimies ylätupaa tuota riskialtista pakkipakkisyöttöä laittaa, eikä sitten ylätupa tosiaan saanut kesytettyä, vaikka melko paljon häntä kohti pallo tuli. Tiedä häntä. Ylander nyt häneltä heikko syöttö keskustaan. Jama kamppailee vielä pallosta Burnille. Kuitenkin avautuu vetopaikka. Halme blokkaa pallo taaksepäin. Kolman levittää Taylor. Hän saa Stavitskin peränsä, jolla kyllä tänään tuntuu jalkaan riittävän. Timo Stavitskilta erinomainen kamppailu. Pallo pysyy edelleen pelissä. Kolmen keskitys. Gelman tulee hyvin siihen.
Saman tien nopea avaus Kevin Kovassavi Benissan. Ohittaa kaksikin vihreää paitaa, mutta lopulta Riordan on liikaa. Trinan ottaa Fernandesilta käyttösyötön. Trinan haastaa Ylanderia, Ylanderilta kuitenkin erinomainen peli. Väkevästi vie pallon siitä irlantilaiskärkipelaajalta. Kamppailua laidan tuntumassa OJK on hyväksi. Tämä tilanne katsotaan siinä kuvissa. Denzil Fernandes. OJK heitto Henrik Lander. Lander tavoittelee ylätupaa. Ylätupa kuitenkin auttamattomasti sen takia Riordan. Coleman. O'Sullivan. Taylor. Jälleen pitkä syöttöyritys. Katkeaa kuitenkin Omari Jaman jalkaa Jamaa. Onnistuu pelaamaan vielä viereen. Pallo kuitenkin hukkuu sen jälkeen Kovassavi Benissanilta. Coleman. Phillips. Burn. Crossipallo Ogbeneä kohti. Ogbene ottaa hyvin haltuun, hukkaa kuitenkin sen jälkeen hetkittäisesti. Stavitski puolustaa myös kovalla antaamuksella sen jälkeen Lingmanilta. Erinomainen haltuunotto, pelaa hyvin siinä parikin irlantilaista ulos tilanteesta. Stavitski lyö liinat kiinni. Lingman vetoharhautus puree Colemaniin, sen jälkeen Burns on kuitenkin liikaa. Stavitski, hän tulee selvästi myöhässä tilanteeseen Ogbene nurmen pintaan. Peli kuitenkin jatkuu irlantilaisilla pallo. Burn. Fernandes. Fernandes laidasta, keskitys lähtee, Chelman jälleen kerran hyvin tilanteen tasalla. Vesiaho. Vesiaho uudestaan nyt hieman nostaa. Kovassivi Benissan. Lukas Lingman. Saa HJK hyvän pitkän pallorallin aikaiseksi. Stavitski kuitenkin lähtee haastamaan pienen tilan, menettää tällä kertaa palloja. Sen jälkeen kopauttaa sen verran pahasti nilkoille Taylor, että siitä keltainen kortti nousee Timo Stavitskille. HJK numero 11 numero 11 Timo Stavitski, keltainen kortti, joka on. Coleman, Phillips. Hyvää prässiä nyt antaa HJK, ei kuitenkaan aivan pääse Kovassivi Benissan palloon. Burn suojaa hyvin O'Sullivan, O'Sullivanin syötön katkaisee Stavitski. Jama pikku chippi siihen sivuun, sen jälkeen Stavitski hakee keskitystä boksiin.
sen kuitenkin McCarty onnistuu nostamaan pois boksista. Lingman onnistuu kaappaamaan pallon, hakee sen jälkeen näppärällä kantapään syötöllä ylätuppaa. Tuo kuitenkin syöttö menee vähän harakoille. Ei meinaa kumpikaan joukkoja saada kunnolla palloa haltuunsa, kunnes HJK pyöräyttää sen alakertaan Nylanderille. Vesiaho levittää Ylanderille. Jälleen Ylander. Ylander lähtee sitä ensimmäisen linjan välistä. Tuleekin nyt hyvin. Todella hyvä nousu Ylanderilta. Sen jälkeen ensimmäinen syöttö se kuitenkin jättää toivomisen varaa. Siellä olisi laidassa ollut Stavitski vapaana. Boksidi pyrkii hyökkäykseen saman tien. Hyvin kuitenkin pelaa Omariama tässä tilanteessa. Riistää pallon Aaron Ginanilta. HJK lähtee jälleen rakentelemaan omaa hyökkäystä. On Ylander. Lingman hakee jälleen hyvin. Lingman levittää laitaan. Böckerman. Böckerman, Stavitski. Stavitski, nyt on hyvä pallo sinne keskustaan. Siellä hyökyvirta pyrkii jatkamaan ykkösenä ylätuvalle. Siinä oli kyllä loistava avaava syöttö Stavitskilta boksin tietämille. Pallo jälleen HJK:lla. Halme. Kovassivi Benassi keskustaa Lingman. Lingman jatkaa. Hyökyvirta. Stavitskille. Nyt on klubilla paljon pelaajia boksissa. Timo Stavitski lähtee leikkaamaan. Ei kuitenkaan saa jalkaa vielä vapaaksi. Taaksepäin Ylanderille. Ylander matala keskitys. Pallokin paljon vähän onnekkaastikin Ogbenelle. Vasemmalla aina tuntumaan Ogbene. Tökkää pallon Ginania kohti. Halme kuitenkin ensimmäisellä pallossa. Nyt on HJK ollut viimeisen reilu 5 minuuttia. Kyllä tilanteen tasalla todella hyvin, jos oli toisen puolen alussa vähän klubilla vaikeuksia jälleen käynnistellä koneitaan, niin nyt on kyllä Koksidi selvästi enemmän puolustuskannalla kuin isäntäjoukkue klubi. Vesiaho. Ylätupa. Tämä levittää Ylanderille. Ylander loistavasti koassi Vipenissanille. Tämän vasemman jalan keskitys se jättää. Tämä toimii sen varaa takaisin palkotin Ylanderille. Ylander keskustaa hyökyvirta. Pökerman. Lingmanille. Lingman jatkaa ykkösellä Stavitskille, joka tekee taustajuoksua. Lingman. Lingman keskityksellä hakee jälleen ylätupaa. Ei kuitenkaan aivan vielä löydä nuo ratkaisevat syötöt perille HJK:lla. Vähän jättää vielä parantamisen varaa. Hyvä katko tuohon pystysyöttöön. Pallo kuitenkin laidan ylitse.
O'Riordan, O'Sullivan, Taylor eteenpäin Ogbenelle. Tämä lähtee jälleen haastamaan. Stavitski hyvin jälleen kerran puolustuksen avustuksena. Kyllä hyvällä mentaliteetillä HJK-laiturit osallistuvat puolustuspeliin. Oikeastaan Saku Ylätupa ainoa, jolla selvästi on vapauksia. Vähän puolustuksesta tinkiä, eikä ole ihmekään. Hyvä katkopallo kuitenkin lipsahtaa jälleen laidan ylitse nyt. Milko läheltä klubin boksia, saa Coxidin rajaheitto ja paine pysyy HJK:n alueella. Pies Phillips. Pitkä linko. Kolman onnistuukin ensimmäisenä hipoimaan palloa. Hius rajallaan, mutta siitä ei sen kummempaa synty. Samantien Coxidi tuuttaa palloa kohti HJK-päätyä. Kovas Sivi Benissanin jalasta pallon laidan yli. Phillips leikkaa keskustaan, ottaa käyttösyöntö, sen jälkeen Fernandes laidassa Landerilta erinomainen liuku. Hyvin on kyllä pelannut tänään puolustussuuntaan HJK:lta myös laita puolustaa. Ensimmäisellä puolella muutama harhasyöttö toki oli, josta meinasi paikan tynkää syntyäkin, mutta varsinkin tässä matsin edetessä niin on kyllä loistavasti puolustanut HJK:lta. Oikeastaan koko neljän alakerta. Jama. Rauhoittaa vesihahon kautta. Eikä Lingman. Toivolta hukkuu pallo. Fernandes pystyy pelaamaan keskustaan. Ginan vielä Fernandesille. Fernandes haastaa Ylanderia. Saa pikku chipin sieltä aikaiseksi, mutta Gelman. Hänellä ei ole mitään vaikeuksia näissä tilanteissa. Kiertää boss-linjassa. Nyt Holmelta heikko avaus. Alec Byrne katkaisee. Byrne uudestaan pallossa. Ogbene vasenta laittaa pitkin. Ogbene, hänen vasemman jalkansa keskitykset eivät tänään kuitenkaan ole tuottaneet minkäännäköistä haittaa. Nytkin Gelman hyvin lukee tuon tilanteen pallo. Päätyrajasta sivuverkkoon. HJK suorittaa samalla ensimmäisen vaihtonsa. Obed Malola tulossa kentälle ja kentä jättää Kevin Koa Sivi Benissan. Obed Malola keskikentän keskusta pelaaja. Katsotaan nyt sitten miten tuo ryhmitys menee. Malolahan muun muassa paikkasi tällä kaudella myös ansiokkaasti tai Taivoa edustusjoukkueessa HJK:ssa vasempana laitapuolustajana. Yleensä tosiaan tuossa puolustavan keskenttäpelaajana enemmän urakoi. Myös Coxidin vaihtoon. Dare O'Riordan saa tehdä kentällä tilaa Ross Welchille. Nyt näyttäisi niin, että HJK:lla Stavitski tänne vasempaan laitaan. Lingman olisi siirtynyt oikealle ja sitten hyökkyvirta tuossa kympissä niin sanotusti. Malolo Omar Jaman kanssa keskentä pohjalla. Pelaa Ylätupa nyt tilanteessa. Böck
Kärvänen menee kuitenkin hieman puskemiseksi ja Osalivania vastaan. Osalivan kamppailee. Pallo laidan ylitse. Hyvin löytää rajaheitto sieltä ylätuvan hänen jatkonsa. Lingmanille kuitenkin menee sitten vierasjoukkueelle. Voiko kamppailen pallon takaisin itselleen Malolo. Malololta hyvä levitys. Vesiaho. Lander. Toiko pyöräyttää hyvin jälleen vasemmalta oikealle, jonne se tila syntyykin. Lingman päästä ovelasti pallon open Malololle. Malolo vielä löytyy laidasta. Böckerman palloboksi. Sen jälkeen siitä on hyökyviralle syntymässä vetopaikka, mutta laukaus suoraan puolustajien jalkaan. Oikolta hyvä hyökkäys. Nopeasti se syntyy se tila, kun laidalta toiselle palloa liikutetaan. Siinä Fernandes pallon tiellä Kookin pelaajista. Jama. Jama uudestaan pelaa eteenpäin hyvin hyökyvirtaa. Stavitski keskittää, siellä on takatolpalle jäänytkin Lingman, mutta ei aivan yletä Lingman tuohon palloon. Hyvää painetta HJK:lta. Vähän tulee eteen tuo pallo Lingmanille, ei siinä olisi puskemaankaan ylettänyt. Pian 70 minuuttia täynnä Sondra Stadiumilla UEFA Youth Leaguein karsintakierros HJK Cork City Irlanti. 0-0 tilanteessa ja pikkuhiljaa tuntuu, että isännät saavat paremmin peli otteeseensa. Onko Bede nyt laidassa? Vene lähtee haastamaan Malolo ja Böckermania. Ottaa takatulon Taylorin avukseen. Sekä joku Benen tekee taustajuoksun, lähtee leikkomaan keskustaan. Kumaa tulee Malolo tilanteeseen, mutta Ogbenen menee kyllä heppoisesti näissä tilanteissa nurin. Tällä kertaa kuitenkin hyvin on Glenn Nyberg erotuomari tässä tilanteessa ja näkee varmasti. Miten se homma meni? Aika hyvästä paikasta nyt sitten Cork Citylle. Vapaa potku. No juu, hieman myös Malolo siinä tulee. Ansaittu vapari kyllä. Taylor jälleen pallon takana. Lähtee hakemaan suoraan laukausta ihan ylärimasta, kimpoa kyllä on vaarallinen tuo Kevin Taylorin vapari. Robin Chelman selviää säikähdyksellä. Se putoaa melko korkealta. Chelman katsoo, että pallo menisi yli, arvioi vähärin tuon ja hänen onneksi, klubin onneksi pallo ei mene maaliin asti. Paini kuitenkin pysyy edelleen isäntien päädyssä, onko Bene vasemmalla keskitys päädystä lävitse. Siinä oli Cork City enemmän kuin lähellä maalin tekoa. Jelman lyhyenä halmeelle. Thank you.
hetkellä pystyyn. Sieltä tavoitellaan Stavitskia. Pallo hänelle tuleekin Philipsin kautta. Stavitski suojaa kulmalipun tuntumassa. Ottaa hyökyvirran mukaansa. Hyökyvirta. Pallo kimpuilee poispäin Kookin maalilta. Nyt Halme. Halmeelta kuitenkin huolimaton syöttö. Laidasta ylitse. Nostaa Welch. Welch on Benelle. Hyvä pallo pystyy sitten Taylorilta, kun Bene on karannut siinä keskityspaikkaan. Hänen keskityksensä löytääkin Drinanin, mutta ei saa Drinan tarpeeksi voimaa. Puskuu Chelman. Hyvin lukee tuonkin tilanteen. Seuraa rauhassa, mihin se pusku tulee. Ja näin. Ei joudu klubi maalivahti aivan pinteeseen, todella vapaaksi jää kuitenkin siinä Aaron Drinan. Tseke ylätuppa, ei kuitenkaan saa pidettyä palloa omillaan, Welch kamppailee. Anteeksi, osa alivan tietenkin, sen jälkeen nopeasti haetaan jo Drinania. Jälleen pahan tekoon, se syöttö ei kuitenkaan ikinä löydä vihreää paitaista kärkipelaajaa. HJK puolustus selvittää tämän tilanteen toistaiseksi. Ölander vaihtaa toiselle laitapuolustajalle. Sen jälkeen Halme. Halme pyrkii sinne oikeaan laitaan. Tavoittelee sieltä Lingmania, sitten pallo halvallakin tulee klubille, Lingman. Lingman, hän ei kuitenkaan onnistu jatkamaan omilleen, Oxide riistää. McCarty. O'Sullivan. Talalla HJK nippu ylätupa siellä ainoana pelaajana. Puolen kentän yläpuolella antaa jonkinnäköistä prässiä. Philips yrittää pelata näppärästi, ei kuitenkaan löydä omia hyökyvirtaa eteenpäin. Ylätupa kuitenkin ottaa seisovin jaloin pallon haltuun, puikottaa McCardin. Ei ehdi kuitenkaan itse ensimmäisenä pallon perään. Kyllä saa kuin ylätuvalle. Pitäisi saada pelattua vauhtiin noita palloja enemmän. Mies kyllä onnistuu varmasti sen jälkeen tempokuljetuksella haastamaan puolustajia. Hyökyvirta Jamalle. Anteeksi, Malolo. Halme. Halmeelta lepsu syöttö. Ogbene lukee sen hyvin kuitenkin jamataistelijan tilanteessa. Sen jälkeen vasempaa laitaan Ölander. Stavitski. HJK houkuttelee. Coxidie pois kuorestaan. Nyt se keskellä syntyykin jo tila. Malolla pääsee ottamaan pallon haltuun. Ei kuitenkaan löydä vielä eteenpäin syöttösuuntaa. Sen jälkeen levittää Böckerman. Vähän vaikea syöttö. Ogbene tulee kovaan tilanteeseen Böckermanen nilkoille. Siitä vihretään vapaa potku. Samalla HJK tekemässä toista vaihtoaan. Kentälle tulee 19 Antti Ulmanen ja kentältä poistuu Eero Hyökyvirta. Kulmanen hyökkäyspään pelaaja, eli sinne Toni Koskela hakee nyt sitten tuoreita jalkoja aiheuttamaan hämmennystä. Halme löytää Malolon keskustasta. Malolo sen jälkeen loistava idea pelata yllättävälle läpisyöttö. Siinä on kuitenkin McCarty paikallaan. Siihen Hoylanderille.
Malolo. Palme. Pitkästä aikaa. Todella korkealla on irlantilaisten prässi. Sen kun nyt saisi klubi purettua ja pelattua laitaa vauhdilla. Keskustasta löytyy Ylätupa. Hän pääsekin etenemään. Ylätupa levittää Stavitskille laitaan. Stavitski häneltä vähän heikko syöttö Ylanderille. Ylander kerkää kuitenkin pallon hyvin. Ottaa Stavitskin uudestaan mukaan. Jama levittää Lingmanille. Lingman vaikea haltuudetta, mutta siitäkin tyylikkäämpi. Malola. Ylander. Stavitski. Stavitski pikku step overit, ei saa kuitenkaan vielä jalkaa keskityksellä vapaaksi. Lingman uudestaan. Nyt pyörii hyvin HJK:lla syötöt, mutta ei vetopaikkaa, ei meinaa syntyä, sinne on todella vaikea murtautua. Edelleen pysyy paine kuitenkin Cork Cityn päädyssä. Ylander. Ylätupa pystyy, nyt saa hyvän syötön sinne Stavitskilta. Siinä pallo saadaan maalin edustalle ja nyt on kovaa vääntöä. Ulmanen ei aivan saa kunnon vetoa aikaiseksi samassa tilanteessa. Sitten loukkaantuu sieltä Kevin Taylor. Ylätuvalta loistava haasto kolman jää jälkeen. Sekä syöttö takaviistoon, se kimpoilee sieltä. Kovaa vääntöä on Ulmasella, mutta ei saa kuitenkaan palloa kunnolla lähelleen. Eikä vetosektoriin. Kevin Taylor kentän ulkopuolelle saamaan hoitoa. Koffi pistää pallon peliin, kun viimeinen 10 minuuttinen on käynnistynyt varsinaista peliaikaa. Hyvän katkonut taas Stavitski, sen jälkeen Ylätupa tavoittelee saman tien. Häntä pystysyötöllä Ulmanen menee antava myös painetta ja näin. McCarty on pakoitettu pistämään pallon laidan ylitse. Ylätupa. Stavitski. Ai ai ai, Ylätupa heittää Rainbow Flickillä siitä ensimmäisestä miehestä heittämällä ohi. Tätähän on nähty Ylätuvalta aikaisemmin, jos en aivan väärin muista, niin kakkosessa on tuottanut jonkun maalinkin, kun mies on tuolla harhautuksella lähtenyt ohittamaan. Saa siitä ansaitut suosion osoitukset. Tässä vielä vähän silmäkarkkia uusintana. Philips pelaa siinä tilanteessa loppua sitten hyvin. Ei ole paljosta kiinni, etteikö Ylätupa olisi päässyt siitä oikein kunnolla. Karku nyt purkaa HJK jälleen prässin omassa päässään. Ylander laidassa. Ylander keskustaan Ulmanen. Ulmanen ei saa kuitenkaan pidettää palloa hallussa. Olisi ollut loistava väärä syöttää sen jälkeen Stavitskille. Pienen tilaa menee tuoraan heitto. Se kimpoaa Stavitskista yli. Ja HJK suorittaa viimeisen vaihtonsa. Timo Stavitski. Saa tehdä Mikko Jalkaselle tilaa kentällä.
Tavitski kyllä tänään yllättävän ajalla ehdottomasti pirteimpiä pelaajia. Todella ennakkoluulotonta haastamista ja kyllä hirvittävä määrä työntekoa. Philips tulee väkevästi kolmeenkin sinivalkopaitaiseen OJK-pelaajan. Ohitse ei kuitenkaan onnistu pitämään palloa kontrollissa. Säkä Taylor. Lingman pudottaa näppärästi Böckermanille. Tämä pystyy. Kulmanen. Lingman. Malolo. Hyvän näköinen vaihto Jalkaselle. Jalkanen saa pidettyä palloa hallussa, sen jälkeen pystyyn Ölanderille. Ölander leikkaa keskustaa kohden. Ölander loistavasti löytää vielä Lingmanin. Lingman pystyyn, ylätupa ei ole paitsi jossain, ylätupa ei saa ujutettua palloa maaliin. Olipa kauniin syökkäys, nyt siitä puuttuu enää se kirsikka kakun päältä. Ölander levittää. Lingman näkee kyllä kauniisti vielä yllättävän. Pallo tulee ehkä vähän huonosti ja yllätupa ei huomaa siellä. Ei huomaa, että Conor McCarthy on vielä siellä veskarin takana. Ja ei saa Saku yllätupa vielä palloa maaliin, mutta kyllä roikku ilmassa. Toinen puoli on kertomusta ollut HJK-hallintaa. Lingman jalkainen kaatuu siitä pallon tieltä. Ja toinen kulma potku. Yleisö pitää mukavaa meteliä ja sieltä paikkaa aukeakin jälleen. Kooksidin pelaajan kautta pallo päädyy ylitse kolmas kulman potku putkeen. Ilman lähettää jälleen sinne boksia ylätupan kautta, pallon kimpoilee, mutta ei mene vieläkään nyt saa, kun ylätupa ei meinaa oikein uskoa enää onneaan, että se pallo ei pompi sisään. Viides kulmapotku HJK:lle tässä matsissa, neljäs putken, olipa kaunis paikka. Loistavia kulmia antanut kyllä Lukas Lingman vasemmalla jalallaan. Josko nyt, Coxidillä on se paine sen päässä. Lingman nyt vähän matalempi, se jää kuitenkin Taylorin pallokin potkaisi Lingmanille. Hänellä vielä keskityspaikka, Lingman haastaa. Vähän pitkä kosketus ja pallo menee kyllä päivän selvästi kolmen kautta päädystä ylitse. Nyt HJK:lla, nyt sillä on etsikkoaika. Nelisen minuuttia vielä tätä varsinaista peliaikaa jäljellä. 0-0 tilanteessa edelleen HJK Coxidi. Pakotolppaa kohti kiertää. Nyt ei osu kukaan pelaajista sinne. David Coffey on menossa. Coxidin maalivahti sekä Aapo Halme sitten HJK pelureista. Tässä vielä nähdään se äskeinen loistava tilanne, vaikeasti se pallo pomppaa ylätuvan reiteen ja sen jälkeen kolme irlantilaispelaajaa maaliviivalla onnistuu pitämään pallon poissa verkon perukolta. Lingmania rikotaan, siitä olisi Howard kyllä vaarallinen paikka, kun Alec Byrne pääsi palloon. Nyt vähän vapaa potku pelasti HJK on tässä tilanteessa. Lingman Malolalle keskustaan. Ölander. Malolalta hyvä levitys. Böckerman täältä korkea keskitys. Se karkaa kuitenkin keittiön puolelle. Thank you.
kiekkoa avausta Kofilta. Jalkanen nousee korkeammalle, pallo pysyy edelleen pelattavissa. Colemanin jalasta se tulee pitkälle Ölanderin, Ölander käyttää Chelmanilla. Hän tuuttaa eteenpäin. Coleman, anteeksi, McCarthy siinä ensimmäisenä päinen välissä. Sekä laitaan Taylor. Nero Welch ei osu palloon. Ogbene menee sinne kuitenkin. Ehtii vielä pallo, pääsee murtautumaan boksiin, pudottaa taaksepäin. Welch harhauttaa vielä. Pallo pysyy hänellä, ei saa laukasta aikaiseksi. Keskityksen sen sijaan saa, mutta sen onnistuu ohikopustus toistaiseksi järki pitämään poissa alueelta. Sen jälkeen varma purku keskelle. Ylätupa hakee ohitusta siinä McCarthysta. Ei kuitenkaan pallopompi hänelle sekä Taylorilta. Hätäinen ratkaisu. Siinä aukesi kyllä Coxidille erinomainen paikka. Ei saa kuitenkaan irlantilaistakaan tätä käytettyä. Ulmanen. Ulmanen löytää hyvin toiselta laajalta vesiohon. Tämä jatkaa Ylanderille. Ylander laitaan Jalkanen. Jalkanen keskustaa hieman, kuitenkin loppuu tila kesken. Fina avaus, kukaan ei mene ensimmäisen pallon toiseen, sen sijaan ehtii Jalkanen, sen jälkeen Malolo, häntä rikotaan keskellä. Olisi nyt Lingman vapaana, ei uskalla Malolo pelata sinne. Laittaa alakerran kautta, Halme. Häneltä syöttö vähän siihen Halmeen ja Böckermanin väliin, kumpikaan ei meinannut aluksi mennä. Varsinainen peliaika, se on täyttynyt ja pari minuuttia pelataan erätuomarin myöntämään lisäaikaa. 0-0 edelleen. OJK, se voisi tässä vielä yhden oikein kunnon paineen luoda, kenties tästä Malolo ottaa hyvin haltuun keskialueella. Lähtee ohittamaan Bön rikkoa, kyllä päivän selvästi siinä repii hihasta ja sen hyvin ottaa Nybäri pois. Antaa siinä ensiksi hyötynäkökulman loppuun asti. Sen verran pahasti kuitenkin Alec Burn repii siinä vauhtia pois. Lingman antamaan tätä vaparia. Lingman pilkukohdalle putoaa, Jalkanen saa jatkettua, mutta ei ole omia enää siellä. Pallo tulee laitaan. Mikä pallo Coxidilta eteenpäin, siellä ei kuitenkaan jatkaja ole. Vesiaho, Böckerman, Chelman. Siellä kolme vihreää paine keskellä, onnistui vielä levittämään omilleen. Malolo nyt pitää saada palloa vasempaan laitaan, mutta Oben Malolon syöttö epäonnistuu karkeasti. Siihen ei Henrik Ölanderilla ole mitään asiaa ja pikkuhiljaa alkaa olemaan tämä lisäaikakin täynnä. Katsotaan vielä kymmenisen sekuntia, tapahtuuko mitään. Phillips nakkaa pallon peliin. Ja näin. Len Nybäri viheltää ottelu päättyneeksi 0-0 HJK Helsinki Coxid FC UEFA Youth Leaguen karsintakierroksella. Todella tasainen vääntö siinä. Ei paikoilla juhlittu, mutta kyllähän klubilla tuossa lopussa oli kenties paikka naulata se 1-0. Kenties sitten toisessa osa ottelussa.